Moi. Tänään on perjantai, huhtikuun ensimmäinen päivä, ja tänään hallitus päätti erittäin suurissa vaikeuksissa olevalle kuljetusalalle noin 75 miljoonan euron tuesta. Mutta tiedättekö mitä? Tällä kertaa Marinin vasemmistohallitus etsi ja löysi nämä tarvittavat rahat säästämällä jostakin vähemmän tärkeästä. Aprilli, ei tietystikään sitten asiaa. Helsingin käräjäoikeus antoi ratkaisun kansanedustaja Räsäsen asiassa ja sanoin BenTV:ssä jo 2,5 vuotta sitten, että en ymmärrä, miten Räsästä näistä hänen lausumistaan syytetään. Käräjäoikeus oli yksimielinen, mutta on eräs näkökohta, joka mielestäni käräjäoikeuden tuomiossa on jäänyt aivan liian vähälle huomiolle lukuisissa pääkirjoituksissa kannautoissa kaikkialla muualla, paitsi Yleisradion uutisissa. Ja tämä näkökohta on se, että käräjäoikeus toteaa syyttäjäosapuolen vääristelleen kansanedustaja Räsäsen sanomisia. Tämä on aika kova väite. Totta kai oikeudessa käy aina niin, tai lähes aina niin, että syyttäjä katsoo toteennäytetyksi esimerkiksi, että A puukotti B:tä, mutta oikeus ei hyväksy syyttäjän näkemystä, koska se katsoo esimerkiksi, että todisteet eivät riitä. Käy joskus myös niin, että syyttäjä esittää oikeudellisen tulkinnan esimerkiksi, että Aarnion olisi asemansa puolesta pitänyt tietojensa pohjalta estää tapahtunut murha, mutta oikeus tulkitsee eri tavoin oikeutta ja katsoo, että poliisilla ei siinä tilanteessa ollut tällaista aktiivista toimimisvelvollisuutta. Nyt ei ole kyse kummastakaan tällaista tapauksesta, vaan kyse on siitä, että syytteessä väitetään kansanedustaja Räsäsen sanoneen homoseksuaaleista jotain sellaista, mikä oikeuden mukaan ei ole totta, mitä hän ei ole sanonut. Ja tämän tueksi luen muutaman lainauksen. Ensinnäkin. Syytteen mukaan Räsäsen kirjoituksessa homoseksuaalit leimataan lasten hyväksikäyttöön sekä irtosuhteisiin ja vaihtuviin parisuhteisiin taipuvaisiksi, moraalittomiksi ja rikkinäisiksi ihmisiksi ja asetetaan heidän oikeuksiensa puolustaminen kyseenalaisiksi. Edelleen syytteen mukaan Räsänen väittää kirjoituksessaan, että homoseksuaalisuus on ominaisuus tai identiteetti, jonka perusteella kaikki homoseksuaalit ovat ja heitä tulee pitää muita ihmisiä alempiarvoisina. Sen jälkeen käräjäoikeus katsoo, ettei Räsäsen kirjoituksen siteeratuista kohdista voi tehdä sellaista johtopäätöstä, että Räsänen leimaisi homoseksuaalit lasten hyväksikäyttöön taipuvaisiksi. Räsänen ei myöskään ole kirjoituksessa väittänyt, että kaikki homoseksuaalit ovat ja heitä tulee pitää muita ihmisiä alempiarvoisina. Sitten edelleen, suora lainaus. Räsäsen kirjoitusta ei voi tulkita laajentavasti hänen vahingokseen. Tämä koski pamflettia. Sitten täällä on toinen kohta, joka koskee hänen twiittiään. Sama juttu. Ja kolmas kohta, joka koskee radioesiintymistä, siis Päivi Räsäsen sanomisia Stillerin radio-ohjelmassa. Ja tässä esimerkiksi sanotaan näin, että syytteessä väitetään myös, että Räsäsen uskonnolliseen näkemykseen sisältyisi ajatus, jonka mukaan homoseksuaalit eivät ole Jumalan luotuja, kuten heteroseksuaalit. Lainaus on tarkka. Myöskään tällaista väitettä ei radio-ohjelmasta ilmene. Mä luotan oikeuslaitokseen, poliisiin, syyttäjiin, mutta kyllä nyt sanon, että syyttäjälaitoksen uskottavuuden ja oikeusvaltion kannalta olisi tärkeää, jotta saataisiin selvyys siihen, onko syyttäjä tässä suhteessa toiminut lainmukaisesti, niin jonkun pitäisi nyt kannella mielestäni eduskunnan oikeusasiamiehelle, joka saa ratkaista, että onko syyttäjäpuoli tässä tilanteessa ja tässä asiassa ja näin syytteessä kirjoittaessaan, onko se toiminut virkavelvollisuuksensa mukaisesti. Tällaista kantelua sinne toivon.
Putinin Venäjän silmitön siviilien tappaminen Ukrainassa jatkuu. Putinin silmitön valehtelu näistä asioista jatkuu. Ajatelkaa, että tässä tilanteessa Eurooppa ostaa sadoilla miljoonilla euroilla päivässä Venäjältä energiaa. Sanotaan, että joo, näin meillä on vielä kovempia pakotteita takataskussa. Mä en käsitä. Mitä me vielä odotetaan? Mun mielestä nämä ostot pitää ajaa heti alas. Ja voi olla, että Putin ajaa ne itse alas näillä ruplavaatimuksilla. Meidän pitää tehdä kaikkemme tämän mielettömän sodan lopettamiseksi. Ja Putinin sotakassan tyhjentäminen on tässä valossa järkevä ratkaisu. Totta kai se iskee meihin, siis EU:n, Euroopan maihin ja näihin kansalaisiin näissä maissa. Iskee kovaa. Mutta nyt vaaditaan sellaista sietokykyä, jotta me voidaan toimia tämän sodan lopettamiseksi. Se on nyt tällä hetkellä kaikkein tärkeintä. Moi. Huhhuh.